läheinen ystävä istui vieressä ja se tulee siihen viereen ja sillä rupeaa kyynelet valumaan. Ja sitten mä kysyin, että niin kuin mikä on ja sanotaan, että niin läheinen on kuollut edellisenä yönä. Sitten siinä ruvetaan sitten tietenkin tukemaan ja auttamaan ja sitten muut kopissa huomaa sen tilanteen ja tulevat tavallaan kysymättä mikä. Ja sitten se on aika semmoinen koskettava hetki, kun kaikki halaa ja antaa tavallaan tukensa sille yhdelle pelaajalle, jolla on niin kuin iso tragedia tapahtunut niin kuin edellisenä yönä. Niin se on aika semmoinen, niin kuin mikä on jäänyt itselle semmoisena isona juttuna mieleen, että kuinka paljon sitä voimaa tulee siitä niin kuin pukukopista, jos vaikka tuommoista jotakin sattuu.